Rakennetaan 3D-kartta Blenderillä. Ensiksi haetaan kartta, Oravi Salo-niminen paikka Rääkkylästä. Zoomataan lähemmäs. Sieltä haetaan ilmakuva. Tuolta kun klikataan, saadaan karttalehdet, ladataan ne tyyppiset sähköpostiosoitteet. Ja sitten ladataan vielä korkeusvyöhykkeen malli. Se tulee helposti. Sitten tsekataan, kuvat tuli sähköpostiin. Ne on isoja, tiffejä 20 megaa. Ja korkeusmalli Skimpissä näyttää pahalta. Täysin saturoitunut valkoisi. Ei saada skaalattua Skimpi. Keksitään siihen toinen ratkaisu, eli skaalataan kuvat Pythonilla sopivaksi, mutta editoidaan sitä ennen kartta, kuvat. Nämä on isoja kuvia. Skaalataan, muutetaan paperin koko riittäväksi, että ne mahtuu sinne. Sitten siirretään oikealle paikalle. Maanmittauslaitoksen sivulta ladatessa näki nimet ja tietää, mistä kohtaa mikäkin oli, niin ne menee hyvinkin helposti paikalle. Jos ei muista, niin tämä on mielenkiintoinen palapeli ja hieno sääty vielä päälle. Saadaan ne pikselin tarkkuun. Se meni pikkasen yli paperin, siirretään vähän. Se on helppoa Skimpissä. Vaihdetaan paperi oikein kokoiseksi, talletetaan. Ja aika hyvä. Pikkasen eri väline vielä, mutta ei ole mikään ongelma. Taas mitä tarkempaa tekee, niin sitä tarkempaa tulee. Oh, tuli se hyvä. Yhdistetään näkyvät tasot, talletetaan uudella nimellä, että jos sattuu parantamaan joskus, löytyy se vanha helposti. Äkkiä sen kyllä tekee uudestaan. Pistetään uusi taso, pistetään sen järven väriseksi, siihen musta maski päälle ja ei muuta kuin järveä näkyviä sitä takaa. Tehdään reikää maski. Maski on siitä hyvä tässä, että jos sattuu tulemaan virhe, niin se on helppo korjata. Välttämättä sitä virhettä ei heti huomaa, kun tuossa innostuksessaan tekee, niin virhet jää huomaamaan, mutta maskilla ne voi korjata jälkikäteen. Andulla voi korjata kans, mutta se täytyy korjata kohtuu lähellä sitä. Tässä on sellainen kätevä tapa, että aluksi otetaan iso pensseli ja sitten pienennetään pensseliä ja aloittaa esimerkiksi puolella. Pienennetään puolella. Pensselin kovuutta, painamisen kovuutta ja voimaa voi kans säätää. Kaikki on mahdollista. Poistetaan tosiaan kaikki ylimääräiset saaret, että sinne jää jäljelle suurin piirtein toi Oravisalo ja muutama pikkunen sitä ympäriltä. Oh, tuli se hyvä jo. Sitten eksportataan se PNG-kuvana. Seuraavaksi Python, importataan oleelliset paketit, raster.io, matplotlib ja num, kuvien nimet tosta, tehdään lista ja sitten tehdään uuden kuvan nimi. Tehdään se riveittäin rivi 1, rivi 2 ja rivi 3. Ja täällä käydään kaikki kuvat läpi. Lisätään se oikeaan paikkaan vaan. Melko helppo. Joka helppo homma paikka. Sitä ennen täytyy myös muistaa normierata se kuva. Kaikki kuvat normierataan samalla tavalla. Sitä varten printataan eka suuri ja pienin arvo. Nähdään mitkä ne on. Se näytti olevan 144 ja 75. Normierataan niiden välille ja sitä, että suurin on ykkönen. Sieltä yhdistetään koko kuva, printataan se ja talletetaan PNG-koo. Tämä voidaan vielä tarkistaa äkkiä. Poistetaan ne ylimääräiset nyt tällä kertaa suoraan vaan ilman maski. Tässäkin voisi käyttää maskia, mutta kun äsken tuli jo harjoiteltua, niin talletetaan päälle, koska se toinen on helppo tehdä Pythonilla uusi. No sitten Blenderi. Poistetaan alkuperäinen kuutio, lisätään taso, skaalataan sitä pikkasen isommaksi. Mennään edit moodiin ja subdivertaan sitä pari kertaa. Lisätään sinne tällä kertaa heti toi tekstuuri. Otetaan sieltä image, avataan se. Etsitään se tuolta jostain. Ja sit ihmetellään, että miksei se toimi. No eihän se tullut äsken sitä lailla painetta. Vielä renderöintikonekki tuossa välissä. Cyclessi kannattaa laittaa päälle, se tekee kivempaa jälkeen. Sieltä tekstuuri, se kuva ei näy. Noin, siinä on tekstuuri näkyvissä. Pistetään vielä jakoa lisää. Korkeuden muutos. 3D-kartta oli tarkoitus tehdä. Displacement. Poistetaan tuo ylimääräinen lamppu. Täältä valitaan taas oikee. Kuva, korkeuskäyrä, tuli vuoristo. Ei Suomessa noin komeita vuoristoa pienennetään. Nyt 0.1 on ehkä, ei ole ihan realistiset vuoret. Taivas pistetään paikalle aurinkokohtaan. Oikeasti kirkkaus, auringon voimakkuus vaikuttaa tähän. Ja auringon suuntakin sitten katsotaan vielä. Se katsotaan, miltä rendattu näyttää komeiton vuoret. Ei täällä Suomessa ollut tosia vuoria. Aurinkoa tuonne etelästä suurin piirtein kuin auringon voimakkuutta. Näitä kun säätelee, niin saa hienon. Nyt tehdään joku. Pikkasen matalammaksi vuoristoa. Kamera säädetään toisenlaiseen kulmaan. Tuolta kontrasteja vielä päälle. Sitä saa
valotusaikaa ja gammakertoita pystytään muuttamaan, niin saadaan pikkasen. Ja sitten rendaamaan. Aika hieno vie tulee. Tie näkyy hienosti siellä. Varjot tulee. Mettikkö kasvaa sieltä, missä toi oikean yläkulma eri värinen alue ei hirveän hyvin erotu. Kuva voi vielä tallettaa. Ei muuta kuin itse tekemään vähän paremmin.